Jep. Riku Elham. Aika paljon opiskelijoita, kyllä. Okei. Mira, tervetuloa. Moi. Moikka. Joo, puhutko hyvin suomea, Mira? Mä olen Rimmiä. Ah, okei, okay. Ei kun täällä on myös Mira ja mä kysyn. Okei. Joo, Rimiä, puhutko sinä hyvin suomea? Puhutko? Mä ymmärrän suomea hyvin. Puhun. Ja. Okei, okay. Ihan hyvin, kyllä. Voin. Joo. Kyllä, okei. Okay. Joo, tämä on helppo tunti, tämä ei ole vaikea. Joo, on helppo, kyllä. No tervetuloa sitten kaikki ja pitkästä aikaa. Mulla oli pitkä tauko. Joo, mikä aihe, teema, mikä aihe on tänään? Joo. Joo, lue. Joo. Sairasloma ilmoitus. Kyllä, pitkä sana tämä Joo. sairaus, loma, ilmoitus, kyllä. Okei, joo. Ja yksi, kaksi, kolme. Kolme pientä sanaa tässä pitkässä sanassa sairausloma ilmoitus. Joo, Remie, mitä tarkoittaa sairaus tämä? Sairaus on huono. Kyllä. Se tarkoittaa, että keho ei ole hyvä Joo. ja Huono olo. on jo Huono olo, huono kyllä. Esimerkiksi, mikä sairaus? Esimerkiksi, mikä sairaus voi olla? kuumetta. Voi olla kuumetta, juksa, nuhua, Joo, rikki. okei. Kun sulla on kipeä. Joo, oireet, kyllä, Oireet. oireet. Mitä oireita? Tämä ei ole sairaus, ei. Oireet, oireita. Esimerkiksi kuumetta, kyllä. Mitä muuta voi olla? Nenävuotta. Kyllä. Nenä vuotaa tai nenä on Tukka. tukossa. Tukossa, joo. Nenä vuotaa, Kipeä. nenä tukossa. Kurkkukipiä. Kurkkukipeä, kyllä. Oireita, ei sairaus. Ei, oireita, kyllä. Kurkkukipeä on kipeä, joo. Kyllä. Okei. Joo, nenä tukossa, nenä vuotaa, eli nuka. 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 Okei. Joo, entä tämä? Uska. Yskä, Yska. kyllä. Joo, oireita. Oireita, okei. Joo, mulla on yskä. Mulla nenä vuotaa, apua. Mikä sairaus? Lönsä. Lönsä. Flunssa. Kyllä, joo. Eli Lönsä. kyllä, joo. Sairaus, esimerkiksi flunssa. Korona. Joo, esimerkiksi korona, kyllä. Mulla on ollut vasta se korona. No, 3 viikkoa sitten, joo, korona mulla oli, kyllä. Ja yskä vielä, vieläkin yskä. Se voi Joo. olla allergia. Joo, voi olla, mutta ei ole allergia. Oli mulla korona, kyllä. Ja
paha yskä. Huono, paha, joo, hyi. Kyllä, flunssa, korona esimerkiksi, tämä on sairaus, joo. Okei. Loma. Mitä se tarkoittaa? Loma. Vapaana. Toi. Joo. Kyllä. Vapaapäivä. Kyllä. Joo. Ei ole mennä töihin. Hyvä. Joo. Sinä et mene töihin, kyllä. Sinä olet pois töistä. Rimi. Joo. Olla pois. Joo. Olla pois, kyllä. Olen pois. Mistä? Töistä. Joo. Olen pois töistä. Eli mä en mene. En mene. Mihin? Töihin. Töihin, kyllä. Joo. Oletko töissä, Valeria? Joo, olen töissä. Okei. Joo. Ja joskus oletko lomalla? Joskus? Oletko sinä lomalla joskus? Joo. Joo? Kuinka usein? Se riippuu minusta, koska olen töissä itselleni. Okei. Onko sulla oma yritys, oma firma? Ei vielä, olen ripsen tekijä. Okei. Ja joskus sulla on loma. Mitä sä teet lomalla? Minä vietän aika kotona tai minä menen viettämään aikaa toisessa kaupungissa. Okei, eli matkustatko? Joo, matkustan. Joo, entä ulkomaille? Italiaan, Portugaliin, Espanjaan? Saksaan. Okei, onko sulla Saksassa ystäviä, sukulaisia? Mulla on sukulaisia Saksassa. Okei, ja sä matkustat. Onko se kiva tuo? Joo, se on tosi kiva. Okei. Mä en ole koskaan käynyt. Joo, Saksassa, kyllä. Hyvä. Eli minä olen pois töistä. Joo, se on loma ja ilmoitus. Mitä se tarkoittaa, ilmoitus? Riko? Joo, ilmoitus. Joo. Valitettavasti mä ei tule huomannut toihin. Mulla on sairausilmoitus tai... Joo. Mikä verbi voi olla? Ilmoittaa. Ilmoittaa. Joo. Verbi ilmoittaa, kyllä. Ilmoittaa. Joo. Eli mitä sinä teet, kun sinä haluat ilmoittaa? Minä ilmoitan. Joo. Mitä teet esimerkiksi, kun haluat ilmoittaa? Mä soitan ilmoita tai lähetän tekstiviesti. Kyllä. Joo. Mä soitan tai sitten lähetän tekstiviestin. Kyllä. Joo, se on ilmoitus. Mä teen ilmoituksen. Kyllä, ilmoitan. Ymmärrättekö kaikki? Remiä? Valeria? Joo, minä Elham. Ymmärrän. Mira? Joo. Mira, onko ok? Elham? Onko joo. Ok? Joo. Joo. Eri, onko oikein Pavel? Onko ok? Beula? Sergio? Joo, ok. Okei, hyvä. No niin. Ja nyt tämä pitkä sana sairaus, loma, ilmoitus. Joo, eli sairaus, loma, ilmoitus. Mitä tämä sana tarkoittaa? Pitkä sana. Kuka osaa? Sairausloma-ilmoitus. Tämä... Joo. Miten se toinen sana? Jos on sairas, saa ilmoittaa tämä ilmoitus. Tämä substantiivi.
Joo, kenelle sinä ilmoitat? Työnantajalle tai opettajalle? Tai... Kyllä, työnantajalle, pomolle. Joo, miksi sinä ilmoitat, mistä ilmoitat? Tekstiviestillä. Sori, Riko? Tekstiviestillä tai lomakella tai mitä puhelimella tai soita ilmoittaa tai jotenkin. Joo, mistä sinä ilmoitat? Sairaalasta. Jos on minä sairas, mä ilmoitan. Kyllä. Eli minä ilmoitan minun pomolle, minun esimiehelle, joo, että minä en tule töihin, koska mulla on sairas. Olen sairas. Olen kipeä. Joo, olen kipeä. Sama, se tarkoittaa sama. Olla sairas, olla kipeä. Joo, kyllä. Eli tämä, mä kirjoitan vielä. Mä ilmoitan. Riko, apua, auta mua. Joo, voi. Minä ilmoitan. Että? Kenelle, sori? Pomolle, työnantajalle. Mun pomolle, joo. Että mulla on sairas. Tai joo, minä olen sairastunut. Olen sairastunut. Mm. Kyllä. Ja en voi tulla töihin tänään. Hyvä. Jep, kyllä. En voi tulla töihin. Joo. Onko sulla flunssa? Joo. Ei ole totta, mutta mä Joo. Sairastatko sinä flunssaa usein, Riko? Viime kuukausi oli korona, mutta ei. Korona, mutta, joo. Okei, okay. Eli kerran vuodessa. Joo, kerran vuodessa. Kyllä. Joo, jos saa muut kulmeneksi, se eten tulee tuommoisia. Joo. Kyllä, se on tämä verbi sairastaa. Sairastaa plus mitä? Sairastaa mitä? Esimerkiksi flunssa. Joo. Minä? Minä olen sairastunut. Joo, sairastan. Flunssasta. Joo, mitä? Flunssa tai koronasta. Hyvä, joo. Flunssaa. Mitä? Joo. Mä sairastan flunssaa ehkä kerran vuodessa. Kerran vuodessa, kyllä. Harrastatko sä liikuntaa? Käytkö kuntosalilla, Riko? Joo, nähdään. Okei, kyllä. Hyvä. On hyvä harrastaa liikuntaa ja sitten ehkä et sinä sairastu. Joo, toinen verbi, toinen kaksi. Eli sairastaa, okei, okay. Ja sitten sairastua plus mihin? Okei. Okay. Mitä minä? Kuka osaa puhua? Minä? Sairastun. Mihin? Flunssaan. Hyvä, kyllä. Joo. Voi ei. Eli sinä esimerkiksi soitat tai sitten kirjoitat tekstiviestin sun pomolle ja kirjoitat vaikka mä sairastuin mihin? Flunssaan. Joo. Sairastuin flunssaan viime
vaikka viime viikon loppuna, en tiedä. Ei ole väliä. No matter. Okei. Okay. Kyllä. Anteeksi, mikä ero on sairastaa ja sairastua? Yleensä mä merkitys. Kun on valmis tämä, minä sairastuin. Ja flunssan. Ja tämä nyt mulla on se tämä prosessi, jos sairastan flunssaa. Tai kerran vuodessa sairastan, mutta no sairastun, kyllä voi sanoa kerran vuodessa sairastun flunssan. Joo. Vähän pieni ero. Pieni. Joo, ei ole tosi iso. Kiitos. Venäjäksi voisin kyllä sanoa. Venäjäksi vaikka mä voin kirjoittaa, sairastaa tämä ja sairastua tämä, Valeria. Kiitos Joo. paljon. Kuka ei ymmärrä? Sergio, Riku, Mira, Elham, Pavel, Beula, Remiä. Onko ok? Vai onko sairastaa? Joo, selvä. Joo. On selvä. Hyvä. Mennään eteenpäin sitten. Katsotaan, puhutaan nyt. Joo. Pomo, esimies. Joo, eli sä oot töissä. Valitettavasti olet kipeä, olet sairas nyt. Joo, ja sinä soitat sun pomolle. Okei. Okay. Mitä puhut? Remiä, haluatko puhua? Haluatko soittaa? Joo. Okei. Okay. Anteeksi. Mä olin sairaus tänään. Odota. Anteeksi. Anteeksi. Ihan pieni hetki. Sinä soitat. Joo, soitat. No, sinä haluaisin vaan tässä. Joo. Moi, kyllä. Mä olen Remiä. Kyllä. Huomenta. Huomenta. Tässä. Tässä on Remiä. Kyllä. Anteeksi, mikä olisi sinun sukunimi? Mun sukunimi on Remiä. Mikä olisi sinun etunimi? Valen. Joo. Miten se kirjoitetaan? B-A. Hyvä. L. Joo. A. A, okei. Okay. Palan. Joo. Okei, kyllä. Eli Palan on sinun etunimi ja Remiä on sinun sukunimi. Onko oikein? Ei. Se on... Remiä on... Ensin Remiä ja... mun etunimi on Remiä ja sukunimi on Valen. Okei. Joo. Okay. Mutta tämä on hyvä. Kyllä, tämä on okay. Tässä on Palan Remiä, kyllä. Miksi soitan? Mä en ole hyvä tänään. Mulla on kurkukipiä ja kova kuumetta. En voi tulla tuihin tänään. Ja lääkäri kirjoittaa 2 päivää sairauslomaa minulle. Onko se mahdollista antaa minulle 2 päivää sairauslomaa? Okei. Eli mulla ei ole hyvä olo. Joo. Mm. Tämä ensimmäinen, mulla ei ole hyvä olo. Mulla on kuumetta, kurku kipeä,
Kyllä. Ja haluatko olla pois töistä? Haluatko? Joo, pois. mä haluan Joo. olla pois töistä. Kyllä. Tai sinun on pakko. Kyllä, sinun on pakko, jos on kuumetta. Ymmärrätkö, pakko? Mun on pakko. Joo. Shivering. What is that? Mikä on? I must. I have to. Yes. I must. Oh. Joo, joo. Mun on pakko. Pakko olla pois. Pakko olla toista. Mun on pakko olla pois töistä, joo. Ja tuota, oletko käynyt lääkärillä? Joo, mä kävin lääkäri. Kyllä, aamulla ja, kävin. Joo. Joo. Lääkäri. Kyllä. Joo. Aamulla. Ja hän antoi. Hän kirjoittaa. Okei. Okay. Hän kirjoittaa. Kaksi päivää sairausloma. Kyllä, joo, kaksi päivää. Okei, okay. Joo, ei kolme. Kaksi päivää. Kyllä. Mm. Tai ehkä kolme, yleensä kolme, Rimiä. Joo. Joo, oh, yleensä kolme. Kolme tai viisi. Mm. Kyllä, kyllä, 3-5, mutta tuota, ei aina tarvitse mennä lääkärille, ei. Esimerkiksi minun työpaikka, mä soitan tai mä laitan viestin mun pomolle ja kerron, että olen kipeä ja mä en mene lääkärille. Joo, mä voin olla pois töistä 3 päivää. Joo. Ymmärrättekö, että ei tarvitse aina lääkärille mennä? Joo, tarkoitan, että jos on tio pois. En ymmärrä. Et ymmärrä, okei. Okay. Joo. Eli, onko tämä tarkoittaa, jos on 3 päivää pois, ei tarvitse lääkärin sairaustodistus työnantajalle? Kyllä, kyllä. Okay. Joo. Juuri tätä tarkoittaa. Joo. Eli minä soitan mun pomolle ja ilmoitan, että olen sairas. Joo. Ja mun pomo sanoo, no voi ei, parane pian ja okei, 3 päivää. Sinä voit olla pois töistä. Joo, ei tarvitse, eli voin olla pois töistä 3 päivää. Joo, ja mun ei tarvi, no need, ei tarvitse mennä lääkärille. Joo. Joo. Suomessa tämä toimii hyvin, kyllä. Onko sinulla töissä tämä, Riku? Joo. Rimiä? Joo, kyllä. Kyllä. Rimiä, Joo. onko sinulla Joo. töissä sama? Ei lääkäri. Mä en ole Suomen vielä. Olen Indiassa. Okay. Okei. Mutta Indiassa me tarvitsemme lääkärin sairausloma. Okei. Se on kyllä. Joo, se on todistus. Paperi, onko paperi? Joo, paperi. Joo, todistus, kyllä. Tuota, lääkäritodistus. Ja, joo. Mutta Suomessa tämä on hyvä systeemi, se on hyvä. Joo, eli sinä soitat, puhut sinun pomolle ja 3 päivää olet kotona. Joo, ja ei lääkäriä, Rimiä.
Joo, ei tarvitse mennä lääkäriin. Onko se hyvä? Usein on hyvä, tosi hyvä. On, on, kyllä, kyllä. Okei. Tuota, huomenta, tässä on jo, mulla ei ole hyvä olo, kuumetta, kurku kipeä. Kävin lääkärillä, joo, joo. Eli, milloin sinä palaat töihin? Tulet takaisin töihin. Tuletko maanantaina? Tuletko torstaina? Takaisin. Mä voin tulla takaisin ensi maanantaina. Okei, okay, joo. Onko tämä tuttu? Palaan töihin. Palaan, eli tulen takaisin. Tulen takaisin, kyllä. Joo. Tulen takaisin. Palaan töihin ensi maanantaina. Kyllä. Joo. Hyvä, kiitos paljon. Tämä on hyvä. Sinä osaat soittaa, mutta muista, että ensin, joo, kun sinä soitat, puhut. Kuka sinä olet? Kuka soittaa, Remie? Joo. Remie? Anteeksi, voitko soittaa? Joo. Kun sinä soitat, muista kertoa, kuka sinä olet. Okay. Joo. Okay. Kyllä. Joo. Eli täällä on Remie. Kyllä. Minä olen, ei minusta ei ole tosi hyvä, minä olen. Mutta se kyllä tuota, myös ok, mutta tämä on parempi, better. Tässä on, täällä on, kyllä. Hyvä. Okei. Tuota, seuraava katsotaan. Joo. Sinä olet töissä nyt. Mutta mikä ongelma on? Olet töissä nyt. Sinä olet töissä, mutta voi ei. Sergio? Minulla on kuumita. Voi, kyllä, voi ei, joo. Ja mitä sinä puhut sinun työkaverille? Työkaveri. Mä puhun, että heikaveri tai työkaveri. Mulla on komita no tai paha olo. Voitko sanoa pomolle, että kun mä voin mennä kotiin, ladikotiin? Niin, joo. Eli korva ja sinä, koska nyt työkaveri ei kuule vielä. Ja sinä sanot, kuule. Kuulitko? Kuule. Joo, kyllä. Koska hän katsoo tietokonetta, hän katsoo ja ei näe, ei kuule mitään. Kyllä. Ja sinä puhut, kuule. Joo. Okay. Kuule. Hyvä. Joo. Mulla on... Puhu vaan. Mira? Mulla on... Kuumita. Joo. Oletko Mila vai Mira? Mila. Anteeksi. Mulla on kuumetta. Okei. Okay. Mitä muuta? Mitä muita oireita? Onko sulla... Pääkipiä. Okay. Ja minulla on pääkipiä myös. Joo. Okei. Okay. Kuumetta, pääkipiä. Oho, mä kirjoitan väärin, kipeä. Okei.
Pää kipeä. Vähän tuntuu tuksitta. Sorry? Vomiting. En ymmärrä. Tuksitta, is it vomiting? Okei. Ja oksettava olo. Oksettava olo. Ymmärrätkö, Mila? Oksettava olo. Joo, no niin, ymmärrätkö. Oksettava olo, kyllä. Joo. Joo. Ja mitä haluat? Haluatko kotiin? Joo, minä en voi jaksaa toista, koska siksi mä haluan mennä kotiin leivata. Joo. Täytyy lähteä kotiin. Täytyy mennä kotiin, kyllä. Joo. Ymmärrätkö, Mila? Täytyy. Have to? Joo, I have to, I must. Täytyy, kyllä. Ehkä sinä et halua mennä kotiin, mutta täytyy. Olo on paha, oksettava. Joo. Täytyy lähteä kotiin. Joo. Ja työkaveri voi tehdä sun työt sinun puolesta. Joo. Työkaverille enemmän, more, enemmän töitä. Joo. Kyllä. Hyvä. Parane pian. Kiitos. Joo. Sairastatko sinä usein flunssaa esimerkiksi? Viime viikkoa olen sairas, koska moni oppilaita on ollut sairas. Oletko opettaja? Ei, opiskelen koulun kauni auhaajia. Ohjaaja. Okei. Ja olen opiskelin. Joo. Eli sä oot töissä vai? Joo, mulla on harjoitulle. Työharjoittelu. Joo, työharjoitulla. Okei. Ja olitko sinä koko viikon sairas? Koko ei. Alkanut oli sairaannut on torstaina. Se on hyvä, koska perjantai ja viikonloppu mulla on ja 4 päivää levätä ja sitten mä soin lakita ja sitten inkabääri ja sitruuna. Olitko kipeä 4 päivää? Joo, 4 päivää. Yeah. Okei, okay. Eli torstaista? Mistä? Joo, se alkoi. Se on torstaista. Torstaista? Mihin? Sunnuntai. Mihin? Sunnuntaihin. Hyvä, kyllä. Torstaista. Sunnuntaihin. Joo, olin kipeä. Joo. Mutta sinä söit lääkettä. Joo, panadolle. Oliko se panadolle? Parasetamolle. Silloin on mä ostin Simonin kun panadol, mutta se on powderi. Powder. Okei. Joo, sen hyvä plunssassa. Onko se hot? Panaton joo. Hot. Joo. Kyllä. Minäkin käytän tätä kyllä, jos olen olen kipeä. Sitten soin paljon vitamiinsi. Joo. Se vitamiineja kyllä. Kyllä. D-vitamiini on se on myös hyvä. Kyllä. Nukku hyvin. Ja kyllä uni on tosi tärkeä, nukkuminen. Joo.
uni. Kyllä. Hyvä. No niin. Ymmärrättekö kaikki tämän torstaista sunnuntaihin? Riku ja Joo. Remie ja Valeria ja kaikki Elham, Oko, Sergio, joo. torstaista Joo. sunnuntaihin. Joo, joo. Eli mä voin kirjoittaa vielä noin, kato, to-su, torstaista sunnuntaihin. Joo, lyhyesti, in a short way, lyhyesti, kyllä. Okei, kiitos paljon, Mila. Hyvin kiitos. Puhut kyllä. Hyvin ja puhut kiitos. Kyllä. Joo, pärjäät kyllä tosi hyvin. Okei. Joo, luetan tämä. Valeria, haluatko sinä lukea? Voisitko lukea? Onko Valeria täällä? Ei. Ehkä joku haluaa? Ehkä Sergio, haluatko lukea? Joo. Joo, kiitos. Ilmoita töihin. Joo. Joo. Jos olet sairas, ilmoita töihin heti. Kyllä. Sinun tarvitsee kertoa esihenkilölle, mikä sinulla on. Hyvä. Jos tarvitset sairauslomaa, soita tuo terveyslääkärille. Okei. Kerro, milloin palat töihin. Okei, kyllä. Joo. Mitä tarkoittaa heti, Sergio? Heti. Nopeasti. Kyllä, kyllä. Joo. Ei, ei tarvi odottaa. No need to wait. Joo, ei tarvitse odottaa mitä heti, nyt kyllä. Olet sairas ja sinä soitat sun pomolle, kyllä. Kuka on esihenkilö? Pomo. Pomo. Esimies, esihenkilö. Ymmärrätkö, Sergio? Pomo. Joo, joo. Joo. Ei tarvitse kertoa, mikä sairaus sinulla on. Onko sinulla korona? Onko sinulla flunssa? Onko sinulla vatsatauti? Ei tarvitse kertoa. No need to tell him or her everything what you have. Ymmärrätkö, Sergio? Ei tarvitse. No, joo. Mä olen sairas. Kyllä. Olen sairas ja that's it. Ja siinä kaikki. Tämä se voi olla henkilökohtainen. Mitä? Joo. Kyllä, kyllä, joo. Ehkä mulla on, en tiedä, mikä paikka on kipeä, että joo, ei tarvitse kertoa. Ei, olen sairas. Joo, olen kipeä, kyllä. Tämä riittää. Joo, se on laki. Kyllä, kyllä. Mulla on kuumetta nenä tukossa ja kaikki käsi on kipeä ja kyllä, ei tarvitse. Ei. Joo, mä oon sairas, kyllä. Sairausloma, jos esimies sanoo, okei, on hyvä käydä lääkärillä tai mennä lääkärille, koska se lääkäritodistus, paperi, okei, sinä menet lääkärille, joo, hyvä. Ja milloin sinä palaat töihin? Kerro, milloin sinä tulet takaisin, milloin sinä olet terve, joo, ehkä. 3 päivän päästä. Mitä tarkoittaa päästä? 3 päivän päästä. Mitä se tarkoittaa päästä? Englanniksi tarkoittaa after. Joo. Kato, tänään on
19. marraskuuta, okei. Okay. 3 päivän päästä. In 3 days I will be back. Monesko päivä? What day? sinä tulet töihin. Joo, sano. Esimerkiksi päivämäärä. 10. Kolmen päivän päästä. 3. Kuumennes ensimmäinen. Se on 2 päivän päästä. Kaksikymmenen toinen. Kyllä. Joo. 22. päivä. Joo. Onko nyt oikein? 3 päivän. Joo. Kyllä. Elikkä keskiviikkona. Kyllä, keskiviikkona. Joo, 3 päivän päästä. Eli kaikki ymmärtää, eiks vaan? Riku ymmärtää ja Mila ymmärtää päästä. Remiä, Elham, Sergio kyllä ymmärtää. Joo, päästä. Entä toinen sana? Päästä tai 2? Kuluttua, kyllä. Joo. Kuluttua. Sitten voi käyttää. Sitten ei. Riku. Ei. 3 päivää sitten. 3 päivää sitten. Future, ei future. Tämä on menneisyys, eli past. Jäkki, sitten. Past. Joo. Kyllä. 3 päivää sitten. 3 päivää sitten. Mitä tapahtui? Minä sairastuin. Voi. 3 päivää sitten mä sairastuin. Joo. En sano, mikä mulla on. Onko korona vai? Joo, mutta 3 päivää sitten mä sairastuin, kyllä. Ja 2 päivän päästä mä palaan töihin esimerkiksi. Joo. Okay. Eli tämä oli ja tämä 2 päivän päästä niin kuin lähitulevaisuudessa, nearest future. Joo. Okei? Okay? Joo. Riku, kuinka kauan olet asunut täällä Suomessa? Melkein 20 vuotta. 20 vuotta. Okei. Joo, kyllä. Ja vieläkin opiskelet. Tykkäätkö sä opiskella? Joo. Mä tulin tämän meidän kavereita oli. Mä tulen vähän auttaa heille. Okei. Onko Remiä sun kaveri? Onko? Tässä on Harun ja Peula. Okei. Joo. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Mutta suomen kieli myös kaikille vaikea kieltä. Kaikki pitää oppia joka päivä. Kyllä. Niin, minäkin opin kyllä joka ikinä päivä. Opin uutta. Uutta asiaa. Joo, se on totta. Kyllä, se on totta. Joo, nyt vielä kirjoitetaan viesti. Laitetaan viesti. Joo. Kato, laittaa, pistää, puhekieltä. Joo. Mitä puhut, jos plus viesti. Mä kirjoitan. Tekstiviesti, joo. Joo, tai viestin, kyllä, kirjoitan viestin. Joo, laitan. Mä laitan. Laitan viestin. Joo? Sama juttu. Joo. Laitan viestin. Kyllä. Tai pistää. Laitan viestin. Joo, se on. Puhekieltä. Mä? Millä? Mä? Mä laitan viestin sankofosti.
Kyllä, entä tämä? Pistä. Pistä. Mä? Pistä. Mä pistän. Joo? Pistän. Joo, mä pistän. Pistän viestiä. Joo, tai viestin. Kyllä. Pistä. Sama. Sama kuin rokotus pistää. Kyllä. Kyllä. Mm-hmm. Joo, puhekieltä. Puhekieltä, joo. Mä puhun. Joo. Mä ehkä pistän nyt viestiä sille hänelle. Joo. Pistä viesti. Kyllä. Ja nyt minä laitan, pistän, kirjoitan viesti pomolle. No vaikka WhatsAppissa tai sitten tekstiviesti, okei? Okay? Mistä sinä aloitat? Sinun moi, viesti. Hei. Hei. Moi, hei. Terve, kyllä. Hei, okei? Okay? Saanko käyttää puhekieli pomolle? Hei on hyvä. Joo. Terve on hyvä. Ja huomenta on hyvä. Ehkä jos se riippuu. Millainen esimies sinulla on? Joo, kyllä okay. Se riippuu. Mutta tämä hei sopii aina, Riku. Joo, tämä on hyvä aina, kyllä. Hei, mitä sitten? Kun mä lähetin viestin, ensimmäinen kirjoita teksti on moi tai hei ja sitten huomenta tai... Kyllä, päivä, kyllä. Ilta. Joo, miksi nyt kirjoitat? Hei, mikä asia sinulla on? Miksi kirjoitat? Tässä on tämä resen ehti tulla teihin tänään. Tässä on, sinä puhut, kun soitat. Okei. Nyt ja. Sinä, hei, olen... Tai valitettavasti. En ehdi tulla teihin tänään. Joo. Valitettavasti en pääse. En pääse koska sinä haluat. sinä haluat töihin. Joo. En pääse töihin tänään. No, miksi? Flussan takia. Joo. Tai koska? Koska olen sairas. Koska olen sairas. Tai flunssan takia, kyllä. Koska, mä kirjoitan koska. Joo. Koska olen sairas. Joo, tai sitten flunssan takia, kyllä. Flunssan takia. Joo, okei. Okay. Kuinka pitkään olet pois töistä? Sanna. Okay. Kolme päivää. Okei, okay, joo. Olisin pois. Olisin töistä. Pois töistä. Kolme joo. päivää. Kolme päivää. Joo, varmaan, koska sinä et ole ihan varma. Maybe. Joo, varmaan, joo. Olisin pois töistä. Varmaan, ehkä, joo, varmaan 3 päivää. Joo, kyllä. Okei. Okay. Toivon, että tulen palautan töihin perjantaina. Tämä on tosi hyvä, kiitos. Kyllä, toivon. Se on tosi hyvä. Yes. Toivon, että palaan. Töihin. Milloin? Anteeksi. Olisitko toista? Perjantaina. Okei. Okay. Joo. Jo perjantaina. Kyllä. Kyllä. Entä lääkäri? Joo. Olen soitanut lääkärille. Ja, joo, mä sain sairaus todistu. Loma. Tai sairausloma. Joo. Sairausloma. Joo, ja... olen sairauslomalla nyt, kyllä. Soitin. Kävitkö lääkärissä vai soitit? En tarvitse mennä. Okei, joo. Vaan soitin. Kyllä, soitin
mihin? Lääkärille. Okei, okay, kenelle? Joo. So, ehkä se on työterveyslääkäri sitten. Ai niin, joo. Soitin työterveyslääkärille tai lääkärille, kyllä. Ja nyt olen... Ja terveyskeskukseen. Joo, terveyskeskukseen kyllä soitin. Ja paikka, joo. Tämä on ihminen, kyllä lääkäri. Yes. Nyt olen sairauslomalla. Joo. Kaksi sanaa suomen kielessä, tai kolme, kato, sairas, loma, sairaus, loma, joo. Tämä toinen sairausloma on parempi kuin tämä ensimmäinen sairausloma. Eli käytä tätä, just this one, sairausloma. Joo, se on hyvä tämä, parempi kuin tämä ensimmäinen. Joo, suomalainen yleensä käyttää tätä, sairausloma. Entä puhekielessä, mikä sana puhekielessä? Kuka tietää? Riko? Ei? Puhekielessä, sairausloma. Ei? Mä käytän, mä unohdin heti. Okei. Saikko. Riko. Saikko. Sinä soitat vaikka sun ystävälle ja puhut. No voi hitse, mä oon saikulla. Mä oon saikulla nyt, eli sairauslomalla. Joo, se on puhekieltä ja on tosi hyvä sana. Hetkonen, tulossa ihmisiä. Joo, saikku. Mitä tarkoittaa tämä saikku? Saikku? Sairausloma, joo, puhekieltä. Mä olen saikulla, kyllä, saikulla, joo, mä olen saikulla, kyllä. Sinä puhut sun kaverille tai ystävälle tai jollekin naapurille, joo. Voi hitsi, mä olen saikulla. Joo, nyt mulla on jotakin käsi kipeä tai jalka, en tiedä. Joo, olen saikulla, kyllä. Tai olen sairauslomalla. Mutta arkikielessä joka päivä suomalainen sanoo, yleensä sanotaan niin, saikolla, joo, olen saikolla, kyllä. Tai jäädä, saikku, mihin? Saikulle, joo, saikulle. Eli mä jään. Saikulle. Joo, sinä puhut. Voi hitsi, valitettavasti mä jään saikulle. Joo, koska mulla on paha olo. Joo, oksettava olo ja kyllä, jään saikulle. Sergio, ymmärrätkö, Mila, kaikki? Joo. Riko, joo. Ymmärrän. Kyllä. Okay. Saiko on osisana mulle, joo. Joo, se on hyvä sana, on hyvä, koska kun suomalainen puhuu sulle ja sanoo, mä oon saikolla. What? Mitä sä puhut? Joo, sairaus omalla, joo, saikolla kyllä. Ja suomenkielinen opettaja puhuu niin.
Joo, suomenkielinen opettaja suomalainen ei sano sairauslomalla. Hän sanoo saikolla. Joo, kyllä, kyllä. Ja on hyvä tietää. Okei, meidän viesti. Olen pois töistä, toivon, että palaan, soitin. Joo, nyt olen sairauslomalla. Kyllä. Entä viestin loppuun? Loppu. Mitä vielä? Ystävällisin terveisin tämä resti. Joo. Jos pomo on mesimies tämmöinen, en tiedä, tämmöinen. Joo, ystävällisen terveisin, kyllä. Joo. Lyhyesti terveisin. Joo, kyllä. Se riippuu. Kyllä. Kenelle kirjoitat, minkälainen pomo sulla on? Joskus, jos on tämmöinen vakava, strict, vakava, serious, joo, tämmöinen, okei, YT, ystävälliset terveisin, Damaris, right? Joo, kyllä, Damaris, ja sitten myös sinun sukunimi tässä tapauksessa, in this case, joo, sinun plus sinun sukunimi. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Jos pomo on easy henkilö, ymmärrättekö tämmöinen ystävällinen, kiva, mukava pomo? Joo. Sitten sinä kirjoitat moi. Joo, moi Anna. Eli sinun pomo, tosi kiva nainen, ihminen. Moi Anna. Valitettavasti en pääse töihin tänään, koska olen sairas. Joo, olen pois töistä pari päivää ja toivottavasti palaan perjantaina. Joo, ja nyt olen saikolla. Tai soitin työterveyslääkärille. Joo, ja sitten, no jos on tekstiviesti, kyllä, te tai pieni terveisin, joo, ja sinun nimi, Damaris, se riittää. Tai jos WhatsAppissa ei tarvitse tätä, joo, WhatsAppissa ei tarvitse, kyllä, okei, eli tilanteen mukaan, according to the situation. Okei? Okay? Joo, sinä tiedät. Okei, okay, mulla on tosi mukava pomo. Joo, nyt minä pistän sille viestin. Mutta jos pomo on tämmöinen vakava. Okei, okay, no sitten sinä olet varovainen. Careful. Joo, varovasti, kohteliaasti, kyllä. Okei. Okay. Damaris, oletko töissä? Nyt olen kotona, mutta mulla on töissä. Kyllä. Oletko lomalla tällä hetkellä? Se on sunnuntai, mulla on vapaapäivä. Okei. Mutta sä oot töissä. Olet töissä yleisesti. Joo. Okei, kyllä. Huomenna menet töihin. Todella aikaisin. Okei. Monelta työt alkaa sun? Kuudelta. Joo. Missä sä oot töissä, jos mä saan kysyä? Ei haita. Mä oon töissä varastossa. Okei. Okay. Että menen aikaisemmin, että mä voin lähteä aikaisemmin, että voin harrastamin töiden jälkeen. Joo. Okei. Okay. Elikkä aikaisin sä lähdet jo töihin. Kyllä. No hyvä, että on töitä. Kyllä. Se on tärkein asia. Joo. Kyllä. Se on tosi tärkeä kyllä, että ei tarvitse Kelan tuilla tuki apu. Mm.
raha-apu, joo. Että hyvä, kun on palkka, joo, saat palkan joka kuukausi. Se on hyvä, kyllä. Joo. Kiitos, kiitos. No, en tiedä, oletko sinä oppinut uutta tänään? Toivottavasti ehkä yksi sana uusi. Joo, ja se on hyvä. Kyllä, kyllä. Hyvä siitä, koska nykyinen on paljon ihmiset sairas. Ja joo. Minä joskus mä hyvä tietää, kun mitä viesteen lähiten pomolle tai pitäjälle. Kyllä, joo, joo. Joo. Ja nyt täällä Kemissä, mä asun täällä Kemissä, Pohjois-Suomessa. Täällä on hyvä. Miinus 15, joo. Joo, miinus 15 pakkasta. Oho. Joo. Oho. Ja aina, täällä on aina kylmä, että mä oon aina vähän kipeä. Aina vähän kipeä, kyllä. Aina se, jota yskä tai nuha tai muuta, muita oireita. Joo, ja korona oli, ja vaikka mitä. Missä te asutte? Asutteko Etelä-Suomessa siellä? Minä asun Helsingissä, not on pakkasta, sata lunta. Joo, joo, joo. Mutta montako astetta? Minus. Ei tiedä. Okei. Joo, no tervetuloa tänne. Kyllä. Joo, kiitos paljon. Miinus 15, kyllä. 15, joo. Mä kaunot Kimissä kerran. Vuodin monta vuotta sitten, joo. Okei. No se on ihan kiva paikka, mutta se on paljon pienempi. Se on pieni se kylmä. Ja kylmä. Joo, pieni kylmä kaupunki. Joo. Mutta mä en haluaisi muuttaa Helsinkiä. Mä tykkään asua maaseudulla, että olisi rauhallista. Joo. Kyllä, ja joo. En tykkää, jos on paljon ihmisiä, autoja ja meteleä, melua. Joo. Tykkään, kun on rauhallista, kyllä. Mulla on sama mieltä. Joo, joo. Ja täällä sitten asunto ei maksa paljon, niin paljon kuin siellä Helsingissä. Joo. Täällä esimerkiksi, no vaikka pankista, jos ottaa esimerkiksi, sinä voit ostaa omakotitalon, 20 000 vaikka 20 000, joo, ja sitten teet vähän remonttia, jos sulla on mies, sinun puolison kanssa, teette vähän remonttia ja voi hyvin asua kyllä. Voi olla ihan hyvä talo. Tai sitten kerrostalo, asunto, yksiö vaikka tai kaksi, on 14 000 €. Se ei ole niin kallista. No totta kai pankki. Ja jos sinä otat pankista vaikka lainan sitten, jos sinä saat jo. Mutta Helsingissä on kallista asuminen. Joo. Siellä. Missä kaupungissa sinä olet? Kemissä. Joo. Oh, täällä olen, kyllä. Ja täällä, no, mulla ei ole oma asunto, mutta se on omakotitalo, vuokra. Joo, se on hyvä kyllä. Ei ole kallista. Ei ole tosi kallista. Joo, niin kuin siellä. Joo, kyllä. No niin, kiitos paljon. Joka sunnuntai tervetuloa. Opiskellaan yhdessä. Joo, kiitos. Kyllä. Kiitos. Kiitos paljon. Joo, moikka. Kiitos. Kiitos. Kiitos.